No niin, me ollaan täällä Helsingin telakkarannassa. Täällä on Tosi Preis ja täältä löytyy nuori mies, joka on, jolla on missio. Moi, kuka sä oot ja missä sä oot? Mä oon Joonas Pekkanen, avoinministeri ry:n puheenjohtaja, ja tänään on täällä avattu tekijän oikeudella taidenäyttely, missä on Suomen kaikki huippunykytaiteilijat valinnut rikoslaista yhden rikoksen, joka kantaa saman rangaistusasteikon kuin yksittäisen biisin lataaminen netistä vertaisverkosta. Eli siellä on rikoksia teosten aiheena, kuten väkivaltainen mellakointi, vakoilu, lapsikaappaus ja pahoinpitely, tämän tyyppisiä. Aika paljon vakavampia rikoksia ihmisten mielestä kuin yksittäisen biisin lataaminen. Ja onko todellakin näin, että näistä kaikista on samanlainen rangaistus? Joo, se tuntuu ihmisen yllättävältä, mutta rikoslain mukaan niin sama rangaistusasteikko on näillä kaikilla. Ja se mitä ehdotetaan on se, että kun on kyse ei laajamittaisesta eikä kaupallisesta toiminnasta, niin silloin sen pitäisi olla sakolla rangaistava tekijänoikeusrikkomus eikä niin kuin yhtä vakava rikos kuin nämä edellä mainitut. No mutta tämähän kuulostaa hyvältä. Eikö tämä kampanja edennyt aika hyvin? Joo, nyt itse asiassa kampanja on juuri päättymässä ensi tiistaina 23. päivä ja nyt on loppurutistus käynnissä. Vielä tarvitaan 9000 nimeä, että asian saisi eduskunnan käsittelyyn. Viime päivinä tahti on kiristynyt? Joo, viimeisen viikon aikana, reilun viikon aikana on tullut kuitenkin 10 000 uutta nimeä. Että tässä on vielä mahdollisuudet saada nyt viimeisinä päivinä tämä loppukasaan. Selvä peli. Ei muuta kuin tsemppiä kampanja. Kiitos.